siis holy shit. Tänään tuli maili aamulla, että me ollaan 30. viikolla raskaana. 30 viikkoa. Tässä on alle 10 viikkoa laskettuun päivään. Ja meitsi on vielä ihan tällai. Tämmönen kasvaa täällä Masulissa. Eli me ollaan vasta niinku herätty vähän aika sitten. Meidän pitää lähteä kaupungin, meidän pitää vartin päästä lähdössä. Mut nytte 30 viikkoa. Tässä pitää alkaa valmistautua jollain tavalla. Meitsi tekee varmaan tommosia, kun alkaa laittaa noita sairaalakassia valmiiksi. Mutta joo, me syödään pikku aamupalat, että lähdetään tsekkailemaan, mitä päivä tuo tullessaan tällaiselle mamalle. Heijaa. Just tuli vähän noita, noita hallituksen sivuilta, mitä tehdään niin kun, siis isyyslomien kanssa ja tällai, koska sit kun tulee synnytykseen lähtö, niin olisi tosi kiva, että James olisi siellä. Ja se on tietysti nyt aloittanut vasta uuden duunin, niin hänelle ei ole, siis hänelle ei suoda 2 viikkoa isyyslomaa. Se olisi pitänyt olla 26 viikkoa siellä töissä jo, mitä se ei ollut. Nyt sumplitaan tässä sitten se, niin kuin, että hän pääsee mukaan synnytykseen. Että meitsi ei hyväksy sellaista, että joo, sori, sun pitää olla täällä lentokoneita pysäyttelemässä. Ei sovi. Että sen olisi parempi päästä synnytykseen. Tai siis sen on päästävä. Mitäs me joudun sairaalassa muutama päivä? Me syödään yleensä aina perheenä kananmunia aamupalaksi ja ehkä papuja, mutta kiiretilanteissa näin. On muuten, jos et ole ikinä kiinnittänyt huomiota, niin seuraavan kerran supermarketissa menkääpä katsomaan murapakettien kylkiin, mitä hirveä määrä sokeria on muroissa. Nämä on tällaisia niin kuin brownflakesia, missä on aika vähän. Me syö vaan ihan muutamaa valittua lajia, koska siis joku Frosties, mikä ne on Suomessa, ne mitä lapset syö, Frosties, onks ne Frosties ei Suomessa? Ne on ihan järkyttäviä ne sokerimäärät, siis hirveitä, ei lapsille. Ainut huono puoli tässä on se, että mun on nyt tosi hyvä olo, tässä on niin paljon hiilihydraatteja ja niin vähän rasvaa. En mä tiedä, että mulla lyö ihan hirveen nälkä 2 tunnin sisään. Siis mä menen niinku sillä ruokaa! Mä haluaisin saada tän tukan pysyä tällä koko päivä. Mut tässä nyt on vaan niinku eiliset tuotteet. Sit mun pitäis kävellä näin. Ei tää onnistuu. Koska sit kun mä teen näin. Tuli räyhtä. Niin sitä tää menee ihan päin hanuria. Voi juman kaude. Eihän tää nyt oo mitään tehtävissä. Jäi sormet jumiin. Ei saa auki. Laittaa Nartsalle, eli filmille, eli videolle. Tuli semmonen kiiruspäivä, että huhhuh, päästiin kaupungille, käytiin suomalaisten senioreiden kanssa kahvilla. Oli oikein kivaa. Siitä sitten tultiin takas himaan ja mulla oli kaveri odottamassa tässä. Ja hän on terapeutti ja se opetti mulle CBT:tä, eli Cognitive Behavioral Therapia. Eli mitäköhän se Suomessa olisi kognitiivis-behavioristista teoriaa, jota hän käyttää työssään paljon, niin siinä meni, siis härrekyyt, meni aikaa ja me mentiin jo 8 jälkeen nukkumaan, kun Jamesin piti herätä töihin 4 tänä aamulla. Nyt on aika istua alas
kertoo vähän mitä kuuluu. Eli me ollaan raskausviikolla 30 tällä hetkellä. Nyt on hassua, kun oikeasti tuntuu, että on tullut semmoinen aika, että ihmiset kommentoi, että onko sulla kaksoset, onko sulla kolmoset tulossa. Kun mulla on vihdoin itselläni semmoinen olo, että mä en ole jättiläinen. Mä oon ihan ok kokoinen. Maha ei ole kasvanut hirveätä vauhtia niin kuin se kasvoi silloin aikaisemmin, vaan se on aika hyvin pysynyt nyt samoissa mitoissa. Paino itse siis vähän laski. Mulla on tavallaan himot kadonnut kokonaan. Jääpalat. Jääpalat maistuu. Ja sitten kaikki noi tollaset siis hajut. Oh, ihana. Tällä hetkellä varmaan semmonen limentuoksuinen vessan raikastin on lempari haju ja sit kaikki paperituotteet. Mutta siis ruuallisesti niin on syönyt tosi hyvin ja yrittänyt vaan pitää siitä kiinni, että just vedin tossa omeletin eli munakkaan aamupalaksi aivan sairaan hyvää. Se jotenkin huomaa, että se vauva on kasvanut, mutta maha ei ole, mikä on tosi kiva. Tänään itse asiassa mulla on suunnitelmissa täyttää tämmöset paperit, joilla haen siis täältä sellaista äitiystukea. Myös vähän mietin sitä, että mitenköhän tapahtuu sitten Brexitin kanssa, koska mulla ei Englannin kansalaisuutta ole ainakaan vielä. Saiskohan tätä vähän vuoden päästänä? En tiedä. Mut sitä täytyy katsoa. En ite jaksa noista stressailla ollenkaan. Mitäs muuta? Yöni nukun tällä hetkellä helvetin huonosti. Hyvää asentoa on tosi hankala löytää. Mulla on kivut taas pahentunut nytten tossa, kun ne oli jo paremmat. Niin tossa niin kuin lonkan, tossa keskikohdassa. Yön jälkeen on ihan hirveetä, että päästä sängystä ylös. Siis se on ihan hirveetä kamppailua. Se on niin tuskasta. Rutisee, ritisee, sattuu ihan hirveesti. Ja niin kuin, siis ei vaan pysty. Ja joku siis sillä, että ei ole mitään chanssia juosta esimerkiksi. Ei sillä nyt, että pitäisi juosta, mutta tiedätkö, että jos näkee bussin ja normisti pystyisi hölkätä sillä, että hey, wait for me, not a chance. Ei tule tapahtumaan. Nyt on itse asiassa just tainnut tulla uudet suositukset, että salmiakkia ei suositella raskaana oleville ollenkaan ja lakritsi ei taida olla hyvästä. Ja ennen niistä alkaa siis tällaisia, että se on ei välttämättä terveellistä, että nostetaan verenpainetta ja siinä on nykyään kuulemma löydetty jotain linkkejä aivojen kehitykseen, että se voi niin kuin olla huonoksi lapselle. Itse olen kyllä ottanut pari pientä. Eilen otin 2 salmiakki, mitä se on, supersalmiakkiä rasiasta, koska suomalainen toi sinne kahvihetkeen. Ja mun mielestä on niin kuin, siis totta kai niillä on suosituksia ihan sikana raskaana oleville, mutta ne on niin perustuu sellaisiin, siis ylivarovaisuuteen, että ei niinku varmasti tavallaan mitään ole. Ja viime raskauden aikana mä en juonut kahvia ollenkaan. Tämän raskauden aikana juon. En nyt jaksaisi kuvitella, että tuhoan lapseni tässä kahvia juodessa. Mutta siis niinku, että synnytys oikeasti lähenee. Eihän tässä enää ole hirveän kauan aikaa. Olo on sinänsä hyvä, siis todella hyvä, paitsi noi kivut. Ja se, että ei saa oikein nukuttua hyvin. Se on hyvä, niin kuin, no nyt ei ole ihan sama homma, mutta niin kuin varsinkin ennen kuin ensimmäinen lapsi tulee, niin se on niin kuin, tiedätkö, kun on viimeiset hetket siinä, että ei ole lasta ympärillä. Ja sitten mitä niin kuin haluu oikein miettiä ja tehdä sillä, että nyt mä nukun kunnon yöunet ja lepään sikana, koska sitten lapsesta ei ikinä voi tietää, miten paljon se tulee nukkumaan, niin sit kun olisi aikaa, tiedätkö, vaan makoilla sängyssä ollessa, että nyt mä vaan reloon. Niin sit herää 5 kertaa myös pissalle. Ja on sillä lailla, niin kuin, ei ole sellaisia unia vaan niin kuin vaan tällä. Ei nukuta. Tai siis hirveä väsyttää sikana, mutta ei vaan saa unesta kiinni. Niin, että kiitos tästä evoluutiomme, että kai se valmistaa kehoa jo siihen, että unettomia öitä tulee varmasti olemaan tulevaisuudessa. Ei muuta kuin muista, että oot tilannut mun kalamaan ja paina peukkunappulaa, jos oli sun mielestä ihan ok video. Ja tosiaan, jos on mitään kommentoitavaa, sanottavaa, niin kommentti alakenttään. Muuten nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Ai niin, ja vauvalla on alkanut hikat. Eli oli aina. Se vetää masus. Ihanaa.